No niin, tämän vuoden toinen harjoituspeli takana ja onko maalirikas ottelu, että 3-4 tappio FC Espoon 0-1 poille, niin Ella Hopponen, mitäs tuosta pelistä jäi päällimmäisenä mieleen? No, päällisin puoli oli ihan hyvä peli meidän puolesta, mutta pari helppoa maalia annettiin vastustajalle ja itse saatiin tehty ihan hyvin jostain vastahyökkäyksistä, että ihan hyvä peli, mutta jäi vielä vähän kaipaamaan tuo häviö. Päävalmentaja Jari Väisen, niin... Joo, Ella oli ihan hyvät kommentit, että ei voi montaa paikkaa olla. Lopussa kyllä laittavat yhden tyhjästä ohi, mutta pieni virheitä, mistä kaveri pääsi tulla aika lujaa sitten ja nopeita pelaajia, kun on pojat, niin ei sitten virhe tulee ja kaveri pääsee lintaaksi, niin ei se oikeastaan enää kiinni enää saa. Sittenhan toivotaan, että ei vain enää sillä sitä palaa. Mutta pelistä tänään oli hyvä peli, vaikka oli paljon tänään loukkaantuneita ja kaverit ja pelaajat, jotka oli ollut Erkillä urheiluturnauksessa mukana, niin kuitenkin jaksoivat hyvin pelata ja täytyy nostaa joukkuehattu, että oli hyvä peli, ei tähän kohta todella hyvä. Ja se mikä oli hyvä, niin kuin Ella sanoi, niin myöskin saatiin hyvin vastahyökkäyksiä, ettei vaan ollut pelkkää pallonhallintaa sitä kautta rakennettua. Väli mentiin nopeasti eteenpäin. Hyvänä esimerkkinä oli Sannin tekevä maali, niin aivan loistava hyökkäys, kun mentiin lujaa eteenpäin ja pallo sisään. Tuossa joulukuun puolella pelattiin yksi ottelu poikijoukkuita vastaan ja nyt tämän vuoden puolella on pelattu kaksi. Mitkä on ne keskeiset asiat, mitä näillä peleillä haetaan? No kyllä se on tämä, että sun pitää niin valmistautua nopeita pelaajia vastaan, että se pressi on niin paljon nopeammin siinä kiinni ja sitten kun ne tulee, niin sulla ei todellakaan paljon aikaa, että se on se, että se oma tilan ja ajan pienentäminen, niin se on niin se, mitä tästä haetaan. Ja sitten tietysti se, että uskalletaan myöskin niin poikia vastaan pelata samaa peliä, se on musta hyvin toimivaa. Pojat on siinä mielessä, ne rankaisee kyllä, kun ne paikan saa, kun ne on sen verran pirun nopeita, että ei me niitä kiisaa siihen. Sitten sitä haetaan.